No niin. Nytpä on tämmönen Parrot Drone 2.0 AR Drone Power Edit. Tämän näköinen vehe ja nostettapa se tuo. Semmonen drone on meillä nyt. Kaverilta tosiaan ostin tämän ja se on 300 € drone uutena. HD-kameralla on ja sain mukaan vaan hintaa, niin ostin pois. 3 pakettia tuli mukana sitten noita rupeilleita. 2 akulla on. No tuolla on nyt toinen akku jopa lammislaan. Tässä on nyt kunnon nämä laturit ja kolo pitää. Paljonko se on se 2 akulla, niin lentoaika on. Missä se oli? 36 minuuttia. Ja. Sitten on tuollainen toinen pielikoppa. Ja. Mutta kaikki pelit ja pensselit on olemmin. Ja tänään tullut sitten varmuilla lentovideoita, että tämä toimii. Tämä lähde toimii. Ei tarvii miettiä. Tuommoiset batterit tullut. Akut siihen. Siellä on yksi paikalla palaaminen ja pistetään tässä akkuja. Testailla kyllä tänään tullut testivideota. Ja tätä ohjataan sitten pelkästään puhelimen kautta. Se puhelin toimii kaakausjäätimenä sille. Siinä ei ole mitään erillistä ohjelmaa. Kaveri on ostanut, se on hurahtanut kasan näin ja se on ostanut nyt heti. Tämä on ollut sillä jonkun akko. Onko sillä ollut pari kuukautta, että on ostanut kalliimman, paremman. Niin se voi, nää tähän swap kalliimmat maksaa 6 000 kuvauskopterit, jotka on sitten niin ammattilaisille jo tarkoitettu, mutta kyllä niihin se on rahaa, minä en myös halua. Mutta me otetaan nyt tämä käyttö ja sitten myöhemmin jossain vaiheessa minä tilin akut siihen toiseen, niin testataan sitä, mutta minä eppäilen jo nyt, että tämä on, tässä on ainakin niin parempi kamera kuin siinä toisessa. Ja YouTubessa oli tästä kopterista just niin Roneista, niin tänne pohjaan nimenomaan tuohon laitetaan semmonen mitä GoPro mukana tullut adapteria ja siihen on muotettu GoPro kiinni. Tuo nostaa ihan varmasti GoPro ilmaa. Session. GoPro session esimerkiksi, sehän on helvetin pikkuna. Mutta semmonen. Jatketaan myöhemmin lentovideolla.